Bloodisti pääsit ottaa. Joo, mä oon pelannut tällä aika vitusti, mutta... Se on kiva, kun pääsee vauhtiin. Jep. Mitä paskasta ite ottais? Vissiin pitää ottaa supportti. Ota supporttia, tuu munkaan tonne alas. On viety, että krystalli vaan samaa, niin ottais. Samaa, niin sä osaat pelaa niin hyvin ja sä pystyt auttamaan puskeen. Niin kun se on sama, niillä on niin monta tunnia, niin sä saat ne kiinni. Niin. Eikö jaa, me oltiin tällä. 5 seconds remaining. I am Bloodseeker. Lajani tappaa minut kerrasta, kun se saa ulti. Yes. Joo. Muistaakseni Prepare for battle. paljon se teki parhaimmillaan. Melkein tonnin damaakin. Jep. Tää tuo putke perseelle täällä. Mentiin. Ja porukka paussas. By the flayed ones. Niin. Ja porukka ei paljon nukkua. Tuo menee tuo verran. Joo. Thirty seconds to battle. Saa nähdä onnistuuko nyt, kun silmät ristissä pitää pelata. Helposti. Mulla taas vähän tykkää pätkittää välillä, kun tuo mun prosessori vetää viimeisiä. Just se. Niin se on... The battle begins. Tää hittoa tuo. Tää... Over the field of battle, the smell of blood rises like a promise. Oho, hyppäsin Windowsille yhtäkkiä. I go. Onko sulla oma koneessa vai? Oo. Mä luulen, että mä 4 viikkoa ilman omaa May konetta. its winds guide me. Sä et pysty enää ilman sun konetta, kun et päästä Dotaa pelaamaan. Oi, tätäkään nyt on viime päivänä tullut hirveästi For the pelattua. Raw Twins. Joo, mä huomasin, ettei sua oikein näkynyt. Out for blood. I will drain you dry. This was all of our fault. Very well. Eikö hienosti meni tuo? As you wish. No hyvä, kun tuolle Bloodille on tehty, että se oman For the tinan flayed jäämisestäkin tuo. ones. Jep. I smell Ja vittu. joku Joo. Axe is not enough axe. hide and seek. The search continues. As the twins direct. Ai. So it shall be. Paska Blood tuo calls to blood. Open your veins. I go. Mä saan yhdestäkään tuota last hitti. The search continues. I smell blood. I thirst. Your blood is mine. Regeneration. Hitto on näpit vielä niinku hommessa, ettei onnistu tämä pelata. I strike. No ei, eihän tässä vielä mitään ongelmaa.
As the twins direct, my strength grows. I smell blood. Tuokse, saatana. Kun se on niin perste, kun tuo yltää kauas. Denied. Enough hide and seek. I thirst. Your blood is mine. Aksela kaat. Ei. Ei kaatu. Mäkin ajattelin Very vaan well. seisoo. Ai. Jos eka kerta kun niin käy. No ei. I smell Kuka se blood. oli silloin, joka me tapettiin silloin se? Blade Tuota twins ylhäällä. guide me. Mä taisin pelata Tainilla sillä. Niin, vittu. Yhtäkkiä vaan seisoi se. Juoksi ensin karkoa, sit pysähtyi. Blood feud. Niin ja sitten koitti yrittää josta sen pelaa. First blood. Yes. As you wish. Vittu mä vihaan tota Aksea tässä alkuun. Ennen kuin mä saan leveleitä. Hemorrhage. So it shall be. Blood is in the air. By the flayed ones. Get some. Ai. Your bottom tower is under attack. I grow stronger. Axe cuts I no craft more. the I final will drain No you. sain mä ton. Bit of a hack job, that. Eikö kuka tapaaks? For the flayed ones. Puut veti vissiin senkin. Eiku me saatiin yhteinen tapposi. Aa. Sillä sitä ei hoksunut heti. Yes. 28 HP. Your middle tower is under attack. Flayed twins. Your middle guide tower is under attack. Saatana. I thirst. The search continues. Fresh Tuolla meat. Aksella just tuo, kun se pyörähtää aina kun sitä lyö. We let us down. This one. My blood runs strong. Mulla on tuo väärää vahingossa. Noin saat. I strike En ymmärrä kyllä mitä tuo yritti, mutta... for the raw twins. By the flayed ones. Very well. Out for blood. Saat sä kanaks? Ensi. Blood. Tää ultimate. Fresh meat. Blood. Paska. Lyös. You and what? Blood. Bleed. Miksi mä oon ottanut ultiin, hyvä minä? So Mä it katon laitoin shall vahingossa be. väärin tossa äsken, niin... Siis mä laitoin ensin väärin yhden, niin sen jälkeen takia mä oon ottanut vielä ultiin. Persettä meni päin helvettiin. Seurannut sitä juttua liikaa. Niin. No ei saa, että... Kyllä mä sen... Mä otan ultiin seuraavasti. Sieltä vielä tulee. Niin, eikö... Mä niinku on... Silleen väärässä järjestyksessä vedin. I go. Joo. Ai. As the Se twins pasee direct. asti. Niin mä juoksenkin. En mä sano kengät nyt. Blood Your is middle in the tower air. is under attack. Pieni suojaus tuohon. Blood. Your middle tower is under attack. Fresh meat. I
thirst. Unstoppable double kill. Manaa putsi paskat se on. Your middle tower is under Enough attack. hide and seek. Seuraava leveli saa ulti. I go. Tai mullahan ois se, jos menos. Mikä 7 vuonna? The twins guide me. Axe is not axe. So it shall. I'm under attack. Juoksu. Enough hide and seek. Mikä se, onko sillä edes ulttia vielä? Ei se on 5 levua. Blood gold. Open your veins. I strike. Blood is in the air. Vittu se oli. Kopi. Niin on. Meni ulti I turhaan. smell blood. Ai, nyt tuli mulle. The shades! Close in! Cold. To me. Yeah. Double kill. No escaping axe. Your bottom Tuli tower äkkiä is kyllä under attack. No se 3 leveliä. Dire's structures are fortified. Your bottom tower is under attack. Wicked sick. Your bottom tower is under attack. Mä vielä seuraavaksi aksen mun ulti sisällä, niin tulee hyvä. Monster kill. As you wish. Vittu. Very well. As the twins direct. Vittu, kun osuu tuo kriippiin tuon passi. By the flayed ones. Axe die. On silti kostautu nyt takaisin. The search Jes, continues. nyt se on manapuutsitkin. Hyvä. Gold. Blood is in the Se Akse air. teki tyhjää. Se teki samalla lailla, se vahingossa iski kriippiin sen. Ulti se jos meikäläistä muuten saa. Meikäläinen pisti tuon. No, mut sit se jäi juokseen sille edestä. Very well. Kun se kotti mua tappaa. Näytti For siltä. the raw twins. Niin. Nyt kun ulti taas, mistä se tuohon. Enough hide and seek. I thirst. Tuolla on Akse putketa Joo, pois. on niin. Ei se saa se. As the twins direct. Such blood. Your blood is mine. Come and get it. Shit. Out Ai for passa blood. laji. Jos ne Double kill. A soldier's death. Flayed ones. Näillä on Radiant siinä structures lajonin. are fortified. Missä se on? Me taas. Joo. Taas HP, niin sillä on... Oota. Mä sen tavaroita vielä The näen. twins guide me. Your top tower is under Saat olla attack. se sauva, joka teki sitä The damakea. search continues. No veikkaan, että se lähti pois täältä. Tai en Your tiedä. top tower is under attack. Voisi vielä olla Blood siinä. to let. Blood Kohtaa fuel. tuo selviä se päällikkä tuota. Hemorrhage.
As you wish. I thirst. Boy, fresh So meat! it shall be. I smell blood. Axe is I blunted. gain strength. Double kill. Yes. Open your Tiedät, olisiko melkein veins. kannattaa säästää tuo ulti tohon seuraavaan. Ei me sinne lähetä By the puskeen vielä mennä flayed kesken. ones. No niin. Mulle tulee Tulo kureita. mulle, että sulle heisti. Kaukeassa. Sinähän se Lioni on tulossa, joka kato vastaan, olisi tullut tuolla. Haste. By the Tän flayed täpyttää. ones. No, olisi halunnut putke itse se heisti. Et saa. Roski. Blood calls to blood. My blood runs strong. Ulti kakkosella. Tuolla muuten putken perästä tulee porukka. Yes. Ai niin, hitto, mä oon unohtanut upata kurjerit, joo. Pieni vika. Come to act. For the flayed ones. Blood is in the air. Dominating. Cut. Killing sprees. I smell blood. Vittu! Ones. More Pääs. Ja vähän liian pitkäksi aikaa sitten seis. double kill. Jep. Ai ja meillä on Doomikin. Se on hyvä huomata vartin päästä. En mä tajunnut, että meillä on Doomi. Ainut paha nosto Akse. Kaikille muille mä pärjään. Et välttämättä Lionillekaan. Kyllä mä aina oon pärjännyt sillä hyvin. Mitä mä oon Niin, pelannut. mutta jos on kärry, niin silloin se Samperi kepaakko, joka iskee melkein samanlaisen kuin se ultti, niin se iskee 2 kertaa peräkkäin nää kuolet siinä. Jos. Ei sillä oo sit. So it shall be. Doomi kuolee. The inferno skittercomes. I go. Sekin. Jaa, elääkö sinä on se? Very well. Juokse. I. Flayed twins guide me. What's yours is mine. As you wish. No johan pistävät saatan. Ska. Crystal Maiden ei jäänyt tonne sisään. Ei yllä tonne vittu torniasti. Ei niin. Vittu. Akse istuu tuon metässä. I smell blood. Takana basessasti. Kätä ei. Oi hyvä tuo. Kaikki vaan pyöri ympyrä. As the twins direct. Get over me. Blood is in the air. Fresh meat. Hands are tied. I search. I see my grand Tähän spirits tää mun hiiri We again. must clean our pike. Smell. Vissi tupla klikkasi tuohon. Sieltä paskaa pelissä ja pano kumpaakin nappi. Thirst. Axe falls in battle. Blood. Killing Blood sprees. is in Stokes the the air. furnace. Open your veins. Killing spree. Double kill. Serves you right. I gain strength. So it shall be.
Blood calls to blood. Radiant structures are fortified. Sanjan Yasha. Paska, paska. Tuolla Crystal meidän keskellä. Nyt ollaan jonnekin. No se oli aiemminkin tossa pyöriä. No nyt Crystal Maidenikin ollut siellä jonkun aikaa. No se just äsken teleportti. Ai ei se ookaan lovessa. Miksi se näkyy? Putke on siellä Your vieressä. blood is mine. Invisibility. Dominated. I'll flay you now. Voi paska. Otesahan tänne tornin. For the flayed one. Blood is in the air. Mega kill. Double kill. Nice bit As the twins direct. I strike. By the flayed ones. The Paska. enemy's bottom tower has fallen. I smell Unstoppable. Ownage. blood. Putke pelasti päin. The flayed ones jatkuvasti ja send se me juoksee perässä. strength. Se on kyllä semmonen kiitos, sitä saa tehdä äkkiä. The enemy's middle tower has fallen. The search continues. Axe warms his blade in your gut. Pane saatana. Putke vois panna For the helvetin raw mua ees. twins. Gold. Tuo Crystal meidän. Flayed twins guide me. Very well. I thank you. As you wish. Missä sä oot? No sä oot siellä ylhäällä. Täällä ylhäällä. Mä tuun äkkiä sinne. Kato, double damage. Double damage. Et saa. Se kotti. No se vilkuttaa koko ajan, että se haluu kaikki ne. Enough hide and seek. Mennään nyt tosta tornista läpi, niin heilahtaa tän kanssa. Joo, kunhan saas vaan ulttiin asti. No kato, miten nopeeta mennä. No niin, sulla on se tupladamaakin. I go. The enemy's top tower has fallen. As the twins direct. Se on akse elämässä. Ai niin, mun Enough pitäis hide and hommata seek. tuokin. Minä en ymmärrä Venäjä. Sorry, I don't speak Elis Pataroska. Vittu. Yes. Blood is Juoksepa in the air. karkuun, saataan Crystal Maiden. Hemorrhage. Your entrails festoon my Burst. wicked sick. Monster kill. Double kill. Your back. Moist bloodbath. For the twins. Lajani tulee tappaa mut kerrasta. Varmaan. Pitäisikö sitä dividereitä? Flayed twins guide me. Ei oo hauska. Razori se on hyvä, mutta en mä tälle osta ikin sitä. Open your Jes, The meikä enemy's saa middle rahat. tower has fallen. Kaikkia sit jotain saa, mutta sä saat eniten. Jep. I go. Mennään ylös. Mennään tuohon ylhäältä tonne. Joo, mä käpasen katsomaan. I strike. For the flayed ones. Fresh meat. Smell blood. Ownage. No kaikki 11 levelisi vihollista. Blood is Ah, in mitä? the Kaikki air. viholliset on 11 levelisi. Your blood is mine.
Not yet. Eikä ole käytössä liikaa. Your bottom tower is under attack. Dire structures are fortified. The enemy's top tower has fallen. Mähän menen sitä ylhäältä. Your bottom tower is under Rystaa attack. veden koitti tulla lyömään. Blood calls to blood. I will drain The you enemy's dry. middle tower has fallen. Yksikään tornihan joo. The search continues. Mistähän syystä? By the flayed one. Meni ihan hyvin tuo alku silloin, niin pääs. Blood feud. I smell blood. Bells never happen again. Mä menen näette tornista läpi täältäkin. Joo, mä posken tätä alhaalla. Out for The blood. enemy's top tower has fallen. I strike Pääsen melko helposti. Mulla ei oo hyvin mennyt. 7-2. Ai, as se tulee. you wish. Mulla ei manaa, niin mä en pärjää sitä. 1-6-12. So it shall be. Onko ne ikinä pelannut Baldur's Gate? Mitä? Baldur's Gate. No varmaan. Saattaa olla. Very well. Kui? Ei kun mietin vaan, että joskus vois kokeilla ihan, että miltä se tuntuu pelata, Invisibility. As you wish. pelata lanissa. Niin. Blood is in the air. Onhan kokeilla. For the Raw Twins. The enemy's middle barracks has fallen. I'm under attack. Radiant structures are fortified. Stronger. Your blood is Lioni sattui mine. seisoo siinä, niin nätisti oli pakko tässä. Aika paha, kun tuolla on pistänyt tuo putke tuo oma Enough hide and paskamyrsky seek. päälle. Ennen kuin se on muuttunut näkymättömäksi, niin se vaan saastuttaa kaikkia näkymättä. Thirst and the search Fresh meat. continues. Blood money Double kill. for the flayed ones. Ihan selvästi nyt hävitään tää peli. Joo, ihan täysin. So it shall be. Your blood is mine. Ei meillä ku yhtä vaille Open puolet your tavoista. veins. Tai kahta vaille saman verran. Korjaan siis enemmän. Blood calls The to enemy's blood. top barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. I will drain you dry. Get over here. The enemy's top barracks has fallen. Death transfers. Once Blood is in the air. let's get intimate. I go. Pasetti Fresh samaan. meat. Dominating. And what? Grinds even mountains to dust. Double kill. Blood feud. I'm under attack. Tulosta karkumaksi ja järjestetään ottakaa tappele. Very well. No mitä vittua? Miks mä ostan ton? Flayed twins guide me. Hyvä minä. Taas säätänyt jotain ihan omia. As the twins direct. Just kuolema. Tyhmänä taas. Miks mä muuten ostan Abyssal Blade? Sitä minä en tiedä. En minä. Aina kun mulla oli Skullbasher, jos mä ostin ton paskan, niin mulle tulisi. Eikä ne pysty purkamaan sitä. Mä kuulen, mä nyt pystyn. Kun mä haluan purkaa se periaatteessa, mä haluan tuon Radiansen, enkä mä haluan Abyssal Blade. Se on aika paska. Kun mä haluan sit tuon Skullbasherin, sen takia siinä olisi tunni. Totta. Niin sen takia mä haluan pitää sen. No. 3 kuolemaa, 9 tappua.
Ihan huonosti mennyt. Päin helvettiä. Putke pikkusen ahaa minut tappoi. Monta silloin. 23. No niin just. Se vaan hyökkää naustaa saatana. Ota sä se. Enkä ot. Ota. Enkä ot. En mä tee sillä mitään. No ainahan siinä 2 For the suojaa on, twins, mutta... I am reborn to hunt again. No. I smell blood. Nyt se on niinku pitääkin. By the flayed Get some! ones. You will wake in lowest hell. Mitä vittu toi Doomi ajattelee Blood aina? calls. My Se ei soul. ajattele. No se. I said good day, die! Blood calls. I thirst. Axes. No! Blood. Double kill. Olisin muuten kuollut, jos en olisi tuota kerran vain. Yes. Your bottom tower is under attack. Blood is in the air. Out for blood. The flayed one I smell. Your bottom Vitun tower mulkku is varasti under tota attack. Sen Very takia se oli well. paljon tappoa, se varastaa kaikki. Jep. Your bottom tower has Ensimmäinen fallen. torni. Blood feud. The enemy's middle tower has fallen. Yes. Your bottom tower is under attack. I will drain you dry. Your bottom tower is under attack. Mä varastan sen tappoa. Your blood is mine. Mä voisin varastaa tuo akse. En kerää. Your bottom tower is under attack. Feed the flayed twins. Dire victory. Voisin testaa salama-hommaa vaikka Joo.